Was wäre, wenn ich Ihnen sagen würde, dass Hitler, der Mann, der die Welt terrorisierte, so schwerwiegende strategische Fehler begangen hat, dass er selbst sein Todesurteil unterzeichnet hat? Warum auf dem Höhepunkt des Krieges in die Sowjetunion einmarschieren? Warum Fronten in alle Richtungen öffnen und dabei die eigenen Ressourcen erschöpfen? Diese Entscheidungen waren nicht nur taktische Misserfolge, es waren Entscheidungen, die den Lauf der Geschichte veränderten. In diesem Video erfahren Sie, wie Hitlers Ego und seine Arroganz seine eigene Kriegsmaschinerie zerstörten. Sprechen Sie. Das ist Juninho Melo und Sie sind bei Kriegsgeschichtsforscher. Wenn Sie echte, ungefilterte Geschichte mögen, ist dieser Kanal genau das Richtige für Sie. Lasst ein Like da, abonniert und aktiviert die Glocke, denn hier ist die Wahrheit nicht erfunden. Jetzt kommentieren. Ich hoffe, dass auf der ganzen Welt wieder Frieden herrscht, um zu zeigen, dass Sie dem Sieg im Leben verpflichtet sind. In den ersten Jahren des Zweiten Weltkriegs schien Hitler unaufhaltbar zu sein. Deutschland rückte wie eine Dampfwalze durch Europa vor. Polen, Frankreich, die Niederlande, Belgien, Norwegen, sie alle fielen dem Blitzkrieg zum Opfer. Die ganze Welt stand unter Schock. Aber hinter dieser Fassade militärischen Genies verbarg sich ein stillschweigend wachsendes Problem. Hitlers Besessenheit von absoluter Kontrolle und seine Weigerung, auf erfahrene Generäle zu hören. Haben Sie jemals darüber nachgedacht, wie Arroganz selbst die mächtigsten Imperien zerstören kann? Hitler war kein Berufssoldat. Er war ein Politiker mit festen Vorstellungen und einer verzerrten Sicht auf die Realität. Als der Krieg begann, glaubte er, mit mutigen, aggressiven Strategien den schnellen Erfolg des Ersten Weltkriegs wiederholen zu können. Eine Zeit lang funktionierte es. Aber er rechnete nicht mit den menschlichen, logistischen und psychologischen Folgen eines Konflikts von globalem Ausmaß. Einer der größten strategischen Fehler war die Entscheidung, 1948 in die Sowjetunion einzumarschieren. Der berühmte Unternehmen Barbarossa. Es schien der letzte Schlag gegen den Kommunismus zu sein, aber es stellte sich als Katastrophe heraus. Auf den russischen Winter war die Wehrmacht nicht vorbereitet. Lieferungen scheiterten. Die Tanks sind eingefroren. Und die deutschen Soldaten litten Hunger, Kälte und Verzweiflung. Dies alles, weil Hitler den sowjetischen Widerstand unterschätzte und die Warnungen seiner eigenen Kommandeure ignorierte. Ein weiterer brutaler Fehler war die Kriegserklärung an die Vereinigten Staaten. Ja, es war Hitler, der wenige Tage nach dem japanischen Angriff auf Pearl Harbor den Krieg erklärte. Dazu war er nicht verpflichtet. Aber wieder einmal ließ er Ideologie und Stolz lauter sprechen als Vernunft. Das Ergebnis? Er brachte die größte Industrie- und Militärmacht der Welt auf das Schlachtfeld, was den Verlauf des Krieges bald verändern sollte. Wie oft haben Sie gesehen, wie jemand alles zerstört hat, weil er nicht wusste, wann er nachgeben sollte? Hitler bestand auch darauf, gleichzeitige Fronten aufrechtzuerhalten und seine Armeen in mehrere Richtungen auszudehnen. Afrika, Osteuropa, Westeuropa. Es war unmöglich, so viele Kämpfe gleichzeitig durchzuhalten. Ihre Ressourcen waren begrenzt, seine Truppen waren erschöpft. Dennoch ordnete er weiterhin Angriffe an und verbot Rückzugsmaßnahmen, als würde er Schach mit Menschenleben spielen. Diese Entscheidungen waren nicht nur militärische Fehler. Dies waren Taten eines aufgeblähten Egos, von jemandem, der glaubte, er sei unbesiegbar. Und dann stellt sich die Frage, wie konnte ein Führer, der in so kurzer Zeit halb Europa beherrschte, so schnell sein eigenes Grab schaufeln? Das ist der zentrale Punkt dieses Videos. Schauen wir uns nicht nur die Schlachten an. Werfen wir einen Blick in die Gedanken des Mannes, der ganz Deutschland auf einen Weg ohne Wiederkehr brachte. Und vor allem, was können wir daraus lernen? Denn letztendlich ist dies nicht nur eine Kriegsgeschichte. Es ist eine Lektion über Führung, Stolz, Sturheit und die Konsequenzen, die das Ignorieren der Realität mit sich bringt. Wenn es Ihnen bisher gefällt, kommentieren Sie. Wer nicht zuhört, erntet Chaos.
machen Sie sich bereit, denn in den nächsten Blöcken werden wir uns mit den verrücktesten Entscheidungen befassen und hinter die Kulissen eines Krieges blicken, der viel früher hätte enden können, wenn Hitler auf jemand anderen als sich selbst gehört hätte. Hitler hat den Krieg nicht aus Machtmangel verloren. Er verlor, weil er glaubte, mehr zu wissen als alle anderen um ihn herum. Dieser Block zeigt, wie seine falschen Entscheidungen das von ihm aufgebaute Imperium nach und nach zerstörten. Erstens. Die Obsession mit dem Osten. Als Hitler die startete Unternehmen Barbarossa, Deutschland war immer noch dabei, die Kontrolle über Westeuropa zu festigen. Frankreich war zwar besetzt, aber das Vereinigte Königreich blieb widerstandsfrei. Toinen tärkeä tekijä on ilmasto. Rion kova helte on anteeksiantamatonta. Helposti yli 40 asteen lämpötiloissa varsinkin kesällä kukaan ei halua käyttää farkkuja, paitaa tai suljettuja kenkiä. Mukavuussäännöt. Ja tämä luo kollektiivisen hyväksynnän tunteen, kukaan ei tuomitse sinua hikoilusta, märistä hiuksista rannalla tai varvastossojen käyttämisestä rennommassa tapahtumassa. Mutta ole varovainen, kaikki ei ole ruusuista. Kaikki tämä vapaus, joka näyttää niin demokraattiselta, on edelleen valikoiva. Epätyypilliset vartalot, LGBTQIA+ ihmiset, mustat naiset ja lihavat ihmiset eivät usein saa samaa mitä tahansa ulkonäköä, kun he päättävät käyttää vähemmän vaatteita. Tuomio on edelleen olemassa, ja valitettavasti se on paljon julmempaa niitä kohtaan, joilla on jo muita ennakkoluuloja. Siitä huolimatta, Rio on edelleen vapauden näyteikkuna. Täällä on tunnetta, että jokainen huolehtii omista asioistaan, joka tekee vaikutuksen ulkopuolisiin. Ulkomaalainen saattaa aluksi pitää sen oudolta, mutta kestää vain muutaman päivän tajuta, tämä luonnollisuus vapauttaa. Kerro nyt minulle, voisitko asua kaupungissa, jossa kukaan ei huomaa vaatteitasi? Missä tärkeintä on inhimillinen lämpö, ei sinua peittävä kangas? Ja enemmän, eikö maailma olisi parempi paikka, jos olisimme vähemmän huolissamme ulkonäöstä ja enemmän olemuksesta? Riossa tätä pohdintaa tapahtuu joka päivä, kaduilla, rannoilla, kukkuloilla ja kujilla. Täällä vaatteet eivät määrittele ketään, ja tämä, niin uskomattomalta kuin se saattaa näyttääkin, voi olla yksi voimakkaimmista oppitunneista, joita kaupunki tarjoaa Brasilialle ja maailmalle. Cariocan suhde vaatteisiin, tai pikemminkin pieniin vaatteisiin, on syvempi kuin miltä näyttää. Ymmärtääksemme todella tämän käyttäytymisen, meidän on katsottava kuumuuden ja rannan ulkopuolelle. Puhumme aiheesta historiallinen perintö, elämäntapa ja jopa kaupunkifilosofia, joka on muotoutunut yli vuosisadan ajan. Kaikki alkaa maantiedosta. Rio de Janeiro oli yksi ensimmäisistä Brasilian kaupungeista, jotka kasvoivat ranta-alueella. Rion eliitti on käynyt rannoilla vapaa-ajan viettopaikkana jo 1800-luvulta lähtien, vaikka merellä uiminen oli tuolloin enemmän lääketieteellistä kuin virkistystä. Mutta 1920-luvulla uima-asujen yleistyessä rannasta tuli synonyymi vapaudelle ja rentoutumiselle. 1950-luvulla Riossa tapahtui kulttuurinen räjähdys. Bossa Nova täytti päivät merenrannalla ja bikinit alkoivat saada tilaa. Lyhyessä ajassa Rio vakiinnutti itsensä vapaan ruumiin, auringon iholla, elämän ulkona. Tästä estetiikasta tuli identiteetti. Mitä enemmän, siitä tuli vientiä. Maailma alkoi nähdä Brasilian ja erityisesti Rion Estlän veistoksisten ruumiiden ja helpon hymyn maana. Mutta tämän kuvan takana on hiljainen paine, koska kaikesta tästä vapaudesta huolimatta on hallitseva estetiikka, kiinteä, ruskettunut vartalo, jossa on vähän rasvaa ja paljon altistumista. Media, mainonta ja jopa saippua oopperat auttoivat kiteyttämään tämän Carioca-kehon ihanteen, joka ei aina vastaa väestön enemmistön todellisuutta. Tämä esteettinen vaatimus koskee pääasiassa naisia. Vapaudella pukeutua tai olla pukematta on hintansa jatkuva arvostelu. Riolaista naista kiitetään samaan aikaan hänen aistillisuudestaan
ja kritisoidaan ylilyönnistä. Se on julma paradoksi. Kun kaupunki juhlii ruumista, se myös hallitsee sitä, asettaa standardeja ja syrjäyttää ne, jotka eivät sovi niihin. Toinen mielenkiintoinen seikka on kaupungin alueiden välinen kontrasti. Kun eteläisellä, turistimaisemmalla ja varakkaammalla epämuodollisuus vaatteiden kanssa nähdään elämäntapana, pohjoisella ja lännellä tämä sama asenne voidaan tulkita eri tavalla. Vapaus liittyy myös tässä tapauksessa yhteiskuntaluokka, pääsy ja alue. Ja kun puhumme turvallisuudesta, asiat muuttuvat vieläkin monimutkaisemmiksi. Monet naiset välttävät lyhyiden vaatteiden käyttöä tiettyinä aikoina tai paikoissa, eivät häpeästä vaan pelosta. Valitettavasti häirintä on edelleen yleistä useilla kaupungin alueilla, mikä osoittaa sen vapauteen kehon kanssa on liitettävä kunnioitus, muuten siitä tulee harvojen etuoikeus. Mutta kaikki ei ole varjoa. Rio on myös vastustuksen keskus. Feministiset kollektiivit, LGBTQI ja liikkeet ja katutaiteilijat ovat miehittäneet tiloja kehoillaan ja ilmeillään. Kehon käyttämisestä lippuna tuli protestin, vahvistuksen, vallan ottaminen. Ja tässä vaiheessa Carioca on mestari, muuttaa kadun näyttämölle kehon viestiksi ja arjen taiteeksi. Karnevaali on kaiken tämän huipentuma. Näinä päivinä kaupunki siirtyy suurimman vapauden tilaan, jossa tuomio on lykätty ja kaikki on sallittua. Rohkeat asut, vapaat vartalo, mutta tietysti tämä vapaus sisältää vivahteita. Koko videon aikana näimme, että kaikki eivät tunne olevansa mukana tässä näennäisesti avoimessa kulttuurissa. On ennakkoluuloja, tuomioita ja normeja, jotka on vielä purettava. Tämä täydellinen vapaus kohtaa edelleen luokkaan, sukupuoleen, rotuun ja kehoon liittyviä kysymyksiä. Siitä huolimatta Rio on edelleen yksi avoimimmista paikoista Brasiliassa ja ehkä koko maailmassa, kun on pukeuduttava sellaiseen, mikä saa sinut tuntemaan olosi hyväksi, tai edes pukematta. Ja ehkä tämä on voimakkain asia tässä kaupungissa. Hän haastaa sinut hyväksymään itsesi sellaisena kuin olet. Kävele pitkin katua haluamallasi tavalla. Ei niin paljon murehtia muiden mielipiteistä. Elää nyt yksinkertaisimmalla mahdollisella tavalla. Elämme maailmassa, jossa ulkonäkö on arvokkaampi kuin asenne, missä asemaa mitataan brändeillä ja muodikkailla vaatteilla. Ja sitten Rio tulee ja rikkoo tämän kuvion hämmentävällä luonnollisuudella. Se osoittaa, että se mikä todella merkitsee on asenne, energia, ilo ja keveys. Ei ihme, että Rio on yksi planeetan valokuvatuimmista, eniten lauletuista ja vierailuimmista kaupungeista. Koska maisemien lisäksi ihmisiä houkuttelee tämä tunnelma, vapauden henkeä on vaikea löytää mistään muualta, ja tämä johtaa meidät viimeiseen pohdiskeluun. Kuinka paljon elämääsi nykyään muovaavat muiden katseet? Kuinka monta kertaa olet lakannut käyttämästä jotakin, tekemästä jotain tai edes olemasta oma itsesi peläten muiden ihmisten arvostelua? Rio näyttää sinulle joka päivä, että on mahdollista elää aidommin. Että sinun ei tarvitse piiloutua vaatteiden, naamioiden tai kuvioiden taakse. Eläminen kaupungissa, jossa kukaan ei välitä siitä, mitä käytät, on enemmän kuin pelkkä mukavuus. Se on päivittäinen muistutus siitä, että voit olla oma itsesi. Että vaatteet eivät määrittele arvoasi, vaan energiasi, aitoutesi ja tapasi muodostaa yhteyden maailmaan. Joten kun seuraavan kerran näet jonkun kävelevän uimapuvussa ruokakaupassa, ravintolassa bikineissä tai varvastossoissa, mieti kahdesti ennen kuin tuomitset. Voi olla, että tämä henkilö ymmärsi jotain, jota monet ihmiset yrittävät edelleen selvittää. Vapaus olla sinä, kuinka olet. Joten, uskaltaisitko elää näin? Jos olet päässyt näin pitkälle, onnittelut. Todellisuudessa olet juuri matkustanut yhden upean kaupungin yllättävimmistä ja aidoimmista puolista. Rio de Janeiro menee paljon pidemmälle kuin postikortit osoittavat. Se on tehty sielusta, vapaudesta ja ihmisistä, jotka haluavat elää kevyesti, jopa vaatteissaan.
Kerro nyt minulle, mikä olisi reaktiosi, kun näkisit jonkun menevän töihin varvastossoissa tai nousevan bussiin uimahousuissa? Ja mikä tärkeintä, olisiko sinullakin rohkeutta elää tätä vapautta? Vastaa kommentteihin, koska haluan todella tietää mielipiteesi. Ja hei, jos pidit tästä videosta, hyödynnä ja katso myös 2 suositeltua videota, jotka näkyvät näytölläsi. Yksi niistä vie sinut toiseen yllättävään kohteeseen ja toinen saa sinut pohtimaan entistä enemmän sitä, kuinka on mahdollista elää normaalin ulkopuolella. Ennen kuin lähdet, jätä tykkäys, tilaa Viajante-kanava tästä ja aktivoi kello saadaksesi lisää tämänkaltaisia videoita joka viikko. Ja lopuksi kukoistavaksi, kommentoi alle nyt lause: pääsin loppuun asti, olen sinnikäs, voitan. Näin osoitat kuuluvasi vähemmistöön, joka on todella sitoutunut oppimaan, kehittymään ja näkemään maailman eri silmin. Kiitos paljon, että olet mukanani täällä. Minä olen Juninho Mello ja tämä on kanava Matkustaja, jossa matkustamme ympäri maailmaa ja ideoita, jotka muuttavat tapaamme elää, nähdään seuraavassa kohteessa. Siihen asti ja muista, ole sinä, oma tapasi, missä oletkin. Wenn Sie bis hierher zugeschaut haben, kommentieren Sie jetzt: Wer die Realität ignoriert, wird zum Sklaven seiner eigenen Illusion. Denn nur durch das Verständnis der Vergangenheit lassen sich dieselben Fehler in der Gegenwart vermeiden. Wenn Sie es bis hierher geschafft haben, herzlichen Glückwunsch. Nur wenige haben die Disziplin und den Wunsch, aus der Vergangenheit zu lernen. Und wer die Geschichte tiefgreifend versteht, gewinnt Visionen für die Zukunft. In diesem Video haben Sie gesehen, wie falsche strategische Entscheidungen, geleitet von Stolz, Fanatismus und Sturheit, ein ganzes Imperium zerstören konnten. Und mehr noch. Er sah, wie sich dieselben Fehler jeden Tag in unterschiedlichem Ausmaß wiederholen. Die Botschaft ist klar: Macht ohne Weisheit ist Selbstzerstörung. Wenn dieser Inhalt für Sie sinnvoll war, lasst schon mal ein Like da, weil es den Kanal stärkt und zeigt, dass Sie echtes Wissen schätzen. Abonnieren Sie jetzt den Kanal Kriegsgeschichtsforscher für mehr Inhalte wie diesen, direkt, tiefgründig und ohne Schnickschnack. Und jetzt kommt der wichtigste Moment. Kommentar unten: Ich habe das Ende erreicht. Ich bin hartnäckig. Ich werde gewinnen. Dies ist die Art von Phrase, die definiert, wer Sie sind. Nicht nur jemand, der zuschaut, sondern jemand, der lernt, reflektiert und wächst. Oh, und geh noch nicht. Auf dem letzten Bildschirm werde ich gehen 2 empfehlenswerte Videos, damit Sie Ihre Reise fortsetzen können. Einer von ihnen zeigt, wie Nazi-Propaganda dazu beitrug, Menschen blind zu halten. Und der andere erklärt, warum Deutschland bis zum Ende daran glaubte, den Krieg zu gewinnen. Klicken, zuschauen und stark bleiben. Denn wer die Vergangenheit kennt, wird in der Gegenwart nicht getäuscht.